Kawasakista eilen katos kipiinä, niin Denso X27ESR-U. Ja nämä olisi mukaan huoltokirjan mukaan vaihettu 17 vuonna, epäilen. Aika mustato. Kävi hakkeen nytten NGK-tulpan. Mitä ohjekirja sanoo toiseksi vaiheeksi ER9EA. Ja kärkiväli on 0,6-0,7. 4 kappaletta näitä ja sitten 18 millin hylsät pysty vaihtamaan ne 20 € IHK:lta Ylitorniolta. Täältä ohjekirjasta sivulta 30 löytyy sytyt 29 sytytystulpat ja niin sitten vaihto. Sytytystulpat tyyppi normaali, eli tuo ja sitten tuo normaalin pistin, etten pistänyt kuumaa. Kärkiväli 06-07, pisti 06. Ja kiristysmomenttikin annettu 14 newtonia. Eipä tämä hylsä sopinutkaan tänne, se pitää tuolla alkuperäisellä. 14 newtonia. No, vittu se nyt jäi tuonne. Aika paska paikka laittaa sen. No. Lepohan hankala ottaa pois. Elikkä tällä alkuperäisellä 14 mm hylsä tuohon, niin tällä pitää laittaa nuo tulpat. Tulpamme aina väännän sormilla halu. Että se varmasti menee oikealle jengulle. Tämäkin mennään vaan hyvin sormilla, ties kuinka pitkälle. Se lopullinen kiristys sitten, niin tehdään momenttia huomalla. Mä jakoin nyt talkalla. Ei vieläkään. No vähän ahas kohta. No nyt. Nyt alkaa olemaan. Lopun kiristin momentti alle. Neljätoista newtonia. Ruottaapa reistata ja yrittääkö se? Tulppavika! Niin eihän näihin kaikkiin ollut uskomista. 8.5.17 vuonna. Öljyt, öljynsuodatin, ilmansuodatin, akku, sytytystulpat, pakoputki. No pakoputkihan on uusi siinä. Nyt vaihoi. Eilen vaihan tosiaan öljyä. Tänähän niin nämä NGK-tulpat, että Denso lähtee maalta kiertävälle tai metaalin kierrätyksen. Joo, ja ostin tämmösen 18 millisen hylsän. Eipä se mahtunut pyörimään siellä. Kattoo, niin tuohon on paljon pienempi. Tämä on joku 24,8. Katsotaanpa tuon mitta vielä. Joo, tämän mitta 24,8. Ja tämä on vähän reilu 26 milliä halkasi. Ei mahtunut sinne, eli tällä ei saanut, mutta eipä se nyt hukkaan mene, että eiköhän jossakin nurmeleikkurissa tai jossakin ole tämmönen tulpa auha. Rauta- ja konenippeli Teemu Alavippola Oy Ylitorniolta, niin tulppa oli 5 € kappale, ostin 4 kappaletta linkon varalla ja tämä hylsä oli 4,5 €, ei se tehnyt konkurssi. Eli tämä nyt näkyy olevan, että tämä on pakko säilyttää. Muuten ei saa tulppia pois eikä paikoille.
alkuperäinen ilmansuoti ja nyt tässä on öljyä vähän. Samalla nyt kun tankki on poissa, niin katsotaan tuokin. Tuosta kaksi ruuvia auki ja sittenhän työ miettii, että miten se lähtee varmaan ylhäältä vetämään. Oli siellä tuolla alhaalla vielä kaksi ruuvia. Se lähtee aika näppärästi. Siellä se on. Alkuperäinen varmaan näette sulla. Joo, nyt siinä on uusi paikoilla. Ja tämä viimeiseksi paikoilla. Vähän nypin, että se tulee suhkoht suossa. Tuolla on nuo reijät, mitkä pitää saada kohdalle. Kattoo vanhaa, on se vähän äsennetyt. Ja näkee tuosta, että täällä ei ole alkuperäinen öljy. No, siinä on alkuperäinen paikoillaan. Tämähän on pestäviä sitten. Ei mene sitten kyhellä lailla, että se pitää tuohon saada tuohon väliin. No niin, nyt se on paikoilla. Neljällä ruuilla tosiaan kiinni. Pyörän alkuperäisellä työkalulla pystyy vaihtamaan tuo Kenui Parts. Siinä on motometin numero ja olisiko tuo vai tuo, en osaa sanoa mikä on Kawasakin numero. No niin, ja tankki paikoille. Täällä on kolme letkua, niin mä oon vähän vittumainen laittaa sitten paikoille. Tämä on vain ylitäyttöletku, se tulee tuonne, mutta no polttoaine hanaletku, katsotaan mä niitä. Tuolta nuo aika ahtaassa paikka. Piti haapakalikasta tehdä tämmönen. Tästä välistä no nämä nyt on saatava. No kyllä ne ehkä jo, tuo perkele ei riitäkään. Harvinaisen vittumaan laittaa nämä. Tuon verran piti olla kalikkaa tuossa alla. Tämmöstä saatana onnettomasta reistä. Vokko olisi vähän pitemmät, sanotaan 5 senttiä pitemmän, niin sitten se meni helposti. Niin, tässä on alipaine, tämä alipaine niin alkaa laskemaan onnilla vasta, niin tuota bensaa. Pri on semmoinen asento, että kun sä väännät pri-asento, pyörä on pitkään, niin se päästää vapaasti virtaamaan tavallaan. Ja sitten on reservi. Tuliko se nyt ymmärretysti sanottu? Pyörä on seisonut pitkään, kaasuttimet tyhjänä. Jos se ei lähde käyntiin, niin väinä priasento. Tämä oli uutta mulle. Piti ohjekirjasta lunta tai mistään muuten olisi tiennyt. Ruottaa reistata käyntiin. Imu on siinä, imu päälle ja kävi heti paremmin kuin öljynvaihossa. Meinaan se kävi niin helvetin huonosti. Tulppa, sieltä tuli pimeänä. Nyt on vähän enskamaiset äänekin. Näillä tepulin öljyllä tosiaan, kun pistää vaihteen päälle, niin hyppää eikä nykää se niin paljon kuin niillä entisillä öljyllä. Tepulin öljyhän on märkäkytkin öljy, eli märkäkytkimässä pitää olla märkäkytkin öljy. Noniin, lyhänpä se latuuri. Jaha. Nyt se on moottori. No niin, nyt se on huollettu aika pitkään. No on siinä vielä ketjujen kireisiin. No siihen, että mikä tämä on, niin tämä on täältä vielä.
Ketjuten tuo kireys pitää laittaa vielä oikealla kireydellä, että ne on vain suurin piirtein. Helvetti se sotkee. Näistä purkeista kannattaa tuo lukea, niin kuin täälläkin lukee, että ominaisuudet on otettu tarkkaan huomioon moottoripyörien, moottoreiden ja vaihteiston erikoisvaatimukset. Se säilyttää moottorin suojaavat ja kytkimen toimintaa parantavia ominaisuuksia myös. Ja niin ja niin päin. Minä näitä öljypurkkia kovin monta, että siinä on kahteen pyörään honttaa ja XR-hän ja tässä nyt on dieseliöljy tepoilin. Tämäkin on kyllä, että niin. Tätä käytän myös rattorissa, moottorissa. Toyotassa käytän ja sitten käytän vielä tuossa rellussa. No rellu ei ole liikkunut moneen kuukautta, ne ei syrjitä käyntiä. Niin kolme öljyä moottoreihin. Tuo on kolmeen vehkeeseen, rattorin kahteen auttoon, tuo on kahteen pyörään ja pemaarissa on sitten oma öljy. Tämä nyt on pemaarin öljy, että tämän kävisi auttoonkin kävisi. 5V40, tämä on talviöljy, että yleensä me käytän 10-40 nyt, kun ajan vain kesäsi. Tai 10-50. Tämä on talviöljy, tämä on ostettu 16 vuonna, syyskuussa.